Janne Lahti on aina osannut tehdä maaleja, mutta tällä kaudella maila kolahti kultasuoneen. Viimeistään nyt kaikki Suomi-kiekkoa seuraavat ihmiset tietävät tämän Jokerin nimeltä. Se on aika iso yllätys. Ootin itselleen euron parasta kautta selkeästi. Maalimäärä. Miehen paikalla. Lisäksi siellä on viivalla Jeremy Denner. Ja näin lähtee Hyrrä pyörimään. On siellä! Pistää maaliin! Hattu Teppu! Ja Jokerit 4-0 ylivoimalla. Ja kyllä tämä homma tässä on. Ja se on hieno katsoa, kun silloin kun se uppoja onnistuu ja niin kuin Janne Lahdella tänään ja tällä kaudella, niin se on todennäköistä. Se on hieno, kun se ottaa yhden blokin niin lisää. Forrest virittelee maalikulma Faati ja kiekko maaliin! Janne Lahdella toinen, Jokerit johtaa 3-0. No se oli oikeastaan niinku Kersmen klassisesti pelattu. Pulkkinen näytti siellä pitkään jo, että niinku syötä tonne ja saada kiekko sinne alas. Ja Pulkkisen oli ihan selvää mitä hän tekee, että hän hakee Lahden siitä. Ja Lahti on noita hyvin päättänyt tosta. Ollaan 4-3 vasta, se näyttää helpommin silloin kun se sujuu. Että